Tervehdys katsojat. Tänään meidän kysymys on, onko 900 euron sähkölauta hintansa arvoinen? Tänään mä kerron ainakin mun mielipiteen tästä asiasta. Varmasti osa, jotka on seurannut mua sosiaalisessa mediassa pidempään, tietää, että mä 2 kuukautta sitten sain mun kotiin uuden perheenjäsenen Boosted Board Mini S:n. Kyseessä on siis Boosted Boardin kaikista pienin sähkölauta ja täten myös halvin lauta, mut hinta on silti kokonaiset 900 euroa, mikä on äärimmäisen paljon. Mä en oo halunnut tehdä tästä vielä videota sen takia, että mä halusin ensin tietää ja selvittää sen, että minkälainen tää lauta oikeesti on, miten tää toimii, kuinka tää kestää ja sit vasta kertoo mun mielipiteen tästä laudasta. Mä joudun siis tilaamaan tän laudan Yhdysvalloista ja siinä kesti tosi kauan, että tää tuli perille. Se oli vasta julkistettu silloin, kun mä laitoin siitä varauksen vetämään. Ne oli luvannut, että siinä menisi noin 6 viikkoa siinä toimituksessa ja siinä meni siis 10 viikkoa. Paketista löytyi kaikki, mitä tähän laudan käyttämiseen tarvii. Löytyi laturit ja löytyi ohjaimet ja totta kai itse lauta ja valmiiksi kasattuna, mistä mä olin itse asiassa hivenen yllättynyt. Olisin voinut kuvitella helposti, että nää olisi pitänyt nämä akut ja esimerkiksi trukit laittaa kiinni vielä itse, mutta ei, sitä ei tarvinnut tehdä. Se oli käyttövalmis. Välittömästi kun mä sain tän laudan käsiini sieltä laatikosta, niin mä huomasin sen, että se on tosi laadukkaista materiaaleista tehty. Renkaat ja laakerit on ehdottomasti parhaimpia, mitä mulla on koskaan ollut missään mun cruisereista. Mulla on ollut aikaisemmin 2 cruiseria ja tää ihan ehdottomasti pesee kaikki ne. Trukit oli selkeästi kestävät ja jykevät. En usko, että noi halkee ihan heti. Renkaat äärimmäisen sopivan pehmeät ja kuten huomaa, mäkin oon ajanut täällä todella paljon, mutta nää on edelleen aivan priimakunnossa. Ensimmäinen huoli ja murhe mulle kumminkin tuli siitä, kun mä nostin tämän laudan sieltä laatikosta ja huomasin tämän painon. Tää painaa 6,8 kiloa ja se on todella paljon enemmän kuin mikään mun aikaisempi lauta. Painohan tälle tulee tietysti akusta, tästä moottorista ja näistä todella jykevistä trukeista, mitkä tää kyllä vaatii. Tää lauta nimittäin kulkee noin 30 kilometriä tunnissa ja oikeastaan siitä painosta on pelkästään vaan apua siinä vaiheessa, kun ajetaan tosi kovaa. Mä aloin laittaa lankun lataukseen, luin vähän ohjeita siitä, että miten se oikein toimii, mitä pitää painella. Ja sitten oli aika nousta laudan päälle ensimmäistä kertaa. Mun onneksi tästä laudasta löytyi 3 eri vaihdetta. Beginner, Eco ja Pro-moodi. Ei mennyt kauan, kun mä totuin siihen vauhtiin ja vaihdoin 2. vaihteeseen. Ja loppuillasta mä vetelin jo 3. vaihteella täyttä vauhtiakin jossain vaiheessa. Kadun kivetyksiltä alastulo ja niiden päälle pääseminen esimerkiksi on paljon helpompaa tällä laudalla kuin millään mun aikaisemman laudalla. Ihan vaan tän painoja näitten renkaiden koon ja trukkien koon takia. Myös se moottori auttaa aika paljon. Mut yllätti aivan täysin se, että kuinka nopeasti tää lähtee liikkeelle, kun sä pistät 3. vaihteen täysille. Yksikään ylämäki ei ollut liian jyrkkä tälle laudalle ja ei ollut vielä tähän päivääkään mennessä. Ensi fiilikset laudan käyttämisestä oli se, että tää on tosi helposti lähestyttävä lauta. Varmasti sellaisillekin, jotka ei oo aikaisemmin skeitannut. Ja esimerkiksi Zone VD oli hyvä esimerkki tästä. Me tehtiin Joonan kanavalle video aiheesta. Joona pääsi eka kertaa kokeilemaan tätä lautaa ja se sai tästä tosi nopeasti kiinni, että miten se toimii. Mä olin olettanut, että mä lataan tätä aina öisin semmoset niinku 6 tuntia, about 7 tuntia. Mut ei! Tää lataa 0-100% tunnissa ja 15 minuutissa. Yleisesti fiilis tästä laudasta nyt kun mä oon käyttänyt tätä tän 2 kuukautta, niin on edelleen äärimmäisen hyvä. Mä en oo ainakaan huomannut, että akku olisi mitenkään heikentynyt tai että tää lauta ei vetäisi enää niin kovaa tuolla teillä. Ainoa mikä tässä totta kai on, niin kiviä lentelee koko ajan tänne pohjaan ja välillä mennään kynnyksille ja kivetyksille miten sattuu, niin tänne on tullut muutamia naarmuja, mutta se kuuluu asiaa. Yksi osa on kuitenkin hajonnut tämän mun käytön aikana. Noin 90 kilometrin kohdilla mulla hajosi toinen näistä remmeistä täällä. Tän toiseen pelttiin oli tosiaan tullut pieni jälki ja se oli pikkuhiljaa ruvennut vaan purkautumaan enemmän, kunnes se sitten napsahti poikki. Nää on kulutusosia ja ne jossain vaiheessa hajoaa, mutta sen ei pitäisi hajota vielä 90 kilometrissä, vaan jossain 200 kilometrin paikkeilla. No mä olin yhteydessä tän laudan valmistajia, ja ne laittoi mulle sieltä tulemaan uuden remmin täysin ilmasiksi. Ne oli tosi ystävällisiä, että ne antoi sen mulle ilmasiksi, koska ei sen olisi vielä pitänyt hajota siinä vaiheessa. Ja mä pääsin nopeasti laudan päälle uudestaan. Akku tässä laitteessa on tuntunut kestävän niin kuin ne on luvannutkin, eli täällä pääsee sen 11 kilometriä ajamaan ihan huoletta. Kerran on myöskin ajanut täällä 17 kilsaa, mutta silloin mä autoin kaikissa ylämäissä tätä lautaa ja poljin itse vauhtia, koska ylämäet kuluttaa kaikista eniten virtaa luonnollisesti. Ja mulla jäi itse asiassa vielä 1,5 palkkia 5 palkista vielä jäljellekin, eli helposti pääsi varmaan pidemmänkin matka. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin nämä laudat ei vaan
varsinaisesti kestä vettä. Valmistaja jossain vaiheessa sanoi joista vanhoista laudoistaan, että ne kestää roiskeita, mutta jostain syystä ne ei ole voinut enää oikein luvata sitä, joten ne ei ole enää sitä luvannut. Mä oon pari kertaa tänkaan joutunut sateella ajamaan ja välillä ihan vaan sen takia, että on ollut kiire. En sitä suosittele, mutta ainakin vielä lauta on kunnossa. Pari kertaa kun mä oon sateella ajanut, niin mä oon aina tän kuivannut. Mutta sateella ei kannata ajaa, se ei varmasti tee tälle laudalle hyvää. Vaikka tää ehkä siltä kuulostaakin, niin kaikki ei kuitenkaan mennyt ihan putkeen. Nimittäin mä oon myös kaatunut 2 kertaa tän laudan kanssa. Ensimmäisen kerran mä kaaduin pyörätiellä, jossa tuli semmonen pieni kuoppa. Ja mä en huomannut, että semmonen kuoppa on tulossa. Normilauta tekee sillä tavalla, että kun tulee alamäki, se nopeuttaa luonnollisesti. Et jos sun normivauhti olisi ollut 30, sä olis mennyt alamäkeen, se menee 3 kilometriä tunnissa. Sitten tulee pieni ylämäki, niin se menee ehkä hetken aikaa sen 25 kilometriä tunnissa. Eli siis tosi luontevaa. Mut tää pitää koko ajan sen vakion nopeuden 30 kilometriä tunnissa. Se tie oli siis tällainen, että tässä menee suoraan, sit tulee pieni mäki ja sit samantien ylös. Niin mun kävi silleen, että mä menin siihen mäkeen, kaikki oli ok. Ja sit tossa ylämäessä, kun sä oletat, että se tavallaan niinku hidastuu se lauta, koska on ylämäki, niin se vetikin siitä kun hyppyristä. Ja se lauta lähti mun alta. Toinen jalka jäi laudalle ja toinen jalka raahas pitkin asfalttia. Se oli kivuliasta, mutta ihan täysin oma moka. Mä en keskittynyt tarpeeksi siihen ajamiseen. Silloin mulla ei itse asiassa ollut vielä kypärää, mikä on todella typerää. Mä en ollut vielä sellaista löytänyt. Mä olin kyllä käynyt parissa liikkeessä katsomassa, mutta mulla on aika iso pää, joten ei vaan ollut sopivaa. Plus mä halusin mustan todella basicin kypärän. Sen jälkeen mä vihdoinkin sen löysin ja on nyt pitänyt joka kerta kun on ajanut. Toisen kerran mä kaaduin kypärä päässä ihan tossa vähän aikaa sitten. Mä ajoin sateella tällä. Tulin kynnykseen sillä tavalla, että trukki otti siihen kiinni ja lauta lähti alta ja vedin ihan siitä niin kuin kyljelleni asfalttiin vesisateessa. Nousin äkkiä laudalle, koska mulla oli kiire junaa, joten mä menin senkaan vielä, mutta siis voin kertoa, sekä ei tuntunut mukavalle. Mutta sama juttu mulla käy myös cruisereilla, joten en syytä esimerkiksi lautaa siitä. Mutta loppufiilikset. Onko 900 euron sähkölauta ollut mulle hyödykäs? No tästä varmaan voi jo päätellä, että on. Mä oon ihminen, joka on myöhässä joka ikisestä paikasta, joten tää on ollut täydellinen sen puolesta. Joku voisi sanoa nyt, että miksei normaali lauta tai pyörä olisi ihan yhtä hyvä, niin ei se välttämättä oo. Normi cruiserilla ei jaksa kumminkaan koko päivää painattaa menemään varsinkaan 30 kilometrin tuntinopeutta. Aika vähän mä viihde ajelen tällä, että mä enemmänkin vaan meen niitä väliköitä ja matkoja täällä Helsingissä ja Espoossa, mitä mun tarvii. Käyn kaupassa, ajan juna-asemalle tai metroasemalle tai asemalle kuin asemalle. Ja yksi asia, minkä takia tää on mulle korvaamaton tällä hetkellä, on se, että kun mä käyn keikalla vaikka jossain uudessa kaupungissa, niin mulla on oikeesti kerrankin aikaa tutkia sitä kaupunkia ja lähteä kiertämään siellä. Eli tästä voi päätellä, että mulle tää on ainakin ollut 900 euro arvoinen ostos. Aivan ehdottomasti. Toivottavasti tää kestää vielä jatkossakin näin hyvin, mutta tähän mennessä mä oon ollut todella tyytyväinen. Tän saa kaikkiin busseihin ja juniin mukaan iisisti. Mut toisaalta 900 euro on tosi paljon rahaa. Sillä saa hyvän polkupyörän ja sillä saa sen lisäksi vaikka mitä muuta. Joten toivotaan, että tän hinta tulee jossain vaiheessa vielä lisää alas. Tää tosiaan on halvin, mitä niiltä löytyy tällä hetkellä Boostedilta. Muidenkin valmistajien lautoja varmasti löytyy vielä halvemmalla, mutta mä halusin nimenomaan itse Boosted Boardin, koska tää on ymmärtääkseni ollut tosi tunnettu laadukkuudestaan ja voin kyllä itse allekirjoittaa sen ihan täysin. Kertoo aha kommenteissa, että onko joku sähköinen menopeli, minkä sä haluaisit itsellesi ostaa. Mä ehkä joskus haluaisin Teslan itselle, niin mä en ole ikinä unelmoinut mistään autosta, mutta Tesla, se olisi siisti, sähköauto. Mutta ei siinä, toivottavasti oli viihdyttävä video, jätä ehdottomasti tykkäs tuolta alhaalta. Sinä ja minä, me nähdään tulevissa videoissa. Se on moro.